lähdetään Cooperia juoksemaan. Katsotaan mitä tästä tulee. Vähän pelottaa jo etukäteen, mutta... Alkulämmöt on tehty ja nyt sitten eikä se auta. On puristettava 12 minuuttia täysillä. Niin paljon kuin lähtee. Tähän yksi Cooperi nyt tässä kesän alussa ja sitten kokeillaan sitten syksymällä uudestaan, että ollaanko saatu mitään kehitystä kesän aikana. Oikeesti jännittää. Kyllä tämä tästä. Nyt mennään. Eka kierros. Karva alle 3 tonnia. Parhaana kun piti jäädä rykimään tuohon matkalle. Meinas tulla ylös ihan väkisin.
sain onneksi vielä vähän kirittyä sitten pois kuitenkin. Ei jäänyt monesta kymmenestä metristä vajaksi 3 tonnia tällä kertaa, mutta syksymällä sitten niin otetaan uudestaan ja pistetään nyt tavoitteeksi 3200. Pitäähän se olla tavoitteita, eihän niitä muuta yritä saavuttaa, jos niitä ei laita. Ai herra jestas, on tämä kyllä kauheata. Kauheata. Ainut oikea. Ugh.